Älä tee niin. Halusin juuri estää. Joo, älä, mutta se on, onhan se monesta paikkaa muuallakin jo rikki. Mutta ei toi auta, koska wow, et sä et pysty vääntämään siitä. No, mutta jos mä saan ilmaa sinne. Ei ja se mä tarvitse. Kyllä se voi tarvita. Ota nyt pois toi. Kato siinä se. Mä en sanonut eilen sinne. On vaan sitä kantta. Niin. Jos se me sitä kantta halutaan, niin se voi heittää kokonaan pois. Mikä toi autetaan? Katsotaan. Ei auta. Ei auta. Ei. Kyllähän sinne väliin saa, mutta se on vaan kestää ei, enemmän. Ei saanut aluksi väliin mitään. Äsken ei saanut väliin. Onko sinulla nyt saa. Putkipihdit vai? Hei! Kato näin. Siinä sinne väliin. Just joo. Niin, mutta ei kyllä minä olisin tuon, jos mä olisin saanut tuon rikkoa tuon pannun. Ei, niin, mutta tuossa on nyt ihan peräti vaan kaatanut. Kalat on ihan ehjinä siellä. Mutta sinne on mennyt nyt kaiken näköistä vettä. Onko tuossa mennyt? Niin voi olla. Mutta tuossa on nyt vaan kaatonokka sitten. Niin, kaatonokka pannussa. Se voidaan vielä korjata. Se oli siinä. Älä se... pistä takaisin sitä enää. Ei, ei missään nimessä. Ei panna enää. Siis mikä tämän aiheutti? Mitä te saitte? Älä työnnä enää missään nimessä. No niin. Toi meni nyt tuo reuna. No mutta niin. Se ei ole hirveän pahasti. On täälläkin ollut. Ja on siellä ennestään. On siinä ennestäänkin vähän. Tässä oli pientä reikää, mutta ei näin. Mä tein tämän ison. No mutta silti se on ihan hyvä vielä. Se on siinä. Joo, käyttökelpoinen. Kiitos. Se oli siinä.